Vuonna 1989 Iranin hengellinen johtaja Ayatollah Ruhollah Khomeini määräsi kaikki kirjan saatanalliset säkeet julkaisuun osallistuneet ihmiset tapettavaksi sharia-lain nojalla. Tästä alkoi väkivaltaisten tapahtumien ketju, joka lopulta johtaisi 38 ihmisen kuolemaan. Moikka, mä oon Lyydi. Jos tämän kaltainen kontentti tosielämän rikoksista kiinnostaa, niin tykkää tästä videosta ja laita mun tili seurantaan. Mä oon itse tosi kova true crime-fani ja teenkin videoita tällaisista erityisen kiinnostavista tai vähän erilaisemmista keisseistä. Saatanalliset säkeet on brittiläis-yhdysvaltalaisen Salman Rushdien vuonna 1988 kirjoittama romaani. Tämä on tosi kiistelty kirja, joka on kielletty jopa 11 maassa. Kirja on ilmeisesti alusta loppuun aika trippaava, mutta hyvin tiivistetysti tämä juoni menee jotakuinkin seuraavasti. Tässä seurataan kahta Intiasta Lontooseen muuttaneen nuoren miehen elämää nykypäivässä, mutta välillä kuvataan myös profeetta Mahoundin aikalaisten elämää, joka selvästi viittaa profeetta Muhammediin, joka on islamissa ihan tosi tärkeä henkilö. Vastaa islamissa ehkä vähän kuin Jeesusta kristinuskossa. Tässä kirjassa esimerkiksi kuvaillaan, että miten saatana suostutteli Muhammedin lisäämään Koraaniin monijumalaisuuteen viittaavia säkeitä, jotka sitten myöhemmin poistettiin, koska niitä pidettiin uskottomien lisääminä. Tästä tuleekin sitten kirjan nimi, eli Saatanalliset säkeet. Lisäksi tuossa kirjassa oli paljon muitakin kohtauksia, joita muslimit piti jumalan pilkkana. Saatanalliset säkeet julkaistiin tosiaan 1988, ja se aiheutti saman tien aikamoisen tapahtumien ryöpyn. Kirjaa vastaan järjestettiin esimerkiksi mielenosoituksia, kirjoja poltettiin monissa maissa, ja kaksi kirjakauppaankin tuhopoltettiin. Homma kuitenkin alkaa eskaloitumaan ihan kunnolla sen jälkeen, kun Ayatollah Khomeini julistaa radiossa seuraavat hyytävät lauseet. Tiedotan kaikille maailman urheille muslimeille, että saatanallisten säkeiden tekstin, joka on kirjoitettu, editoitu ja julkaistu islamia, islamin profeettaa ja Korania vastaan. Kirjoittaja sekä kaikki kustannustoimittajat ja kustantajat, jotka ovat tietoisia sen sisällöstä, tuomitaan kuolemaan. Kehotan kaikkia uljaita muslimeja, missä päin maailmaa he ovatkaan, tappamaan heidät viipymättä, ettei kukaan uskalla jatkossa loukata muslimien pyhiä uskomuksia. Tämä määräys tosiaan annettiin sharia-lain nojalla. Sharia on islamin uskossa Jumalan ihmiselle antama muuttumaton laki, mutta se on koko ajan vähemmän ja vähemmän käytössä. Se on muutamissa muslimimaissa vielä länsimaisen oikeusjärjestelmän rinnalla, mutta nykyään sitä käytetään lähinnä perheoikeudellisissa tilanteissa, eikä sharian säädöksiä kohdista ollenkaan muihin kuin muslimeihin. Aina asia ei kuitenkaan ole ollut näin. Ja lailla olikin kohtalokkaat seuraukset 80- ja 90-luvuilla, niin kuin tästä tarinasta selviää. Myöhemmin itse asiassa on Ayatollah Khomeinin ilmoituksen jälkeen myös Vatikaani tuomitsee kirjan Jumalan pilkaksi ja antaa kirjan kirjoittajalle Salman Rushdielle kuolemantuomion. Eli ilmeisesti tuossa kirjassa oli myös kaikkea muuta, joka loukkasi myös kristinuskoa. Tämä kirjailija ja hänen vaimonsa päättikin sitten tässä kohtaa, että nyt olisi hyvä aika painua maan alle, jossa he enimmäkseen pysyivätkin sitten 6 vuoden ajan. Tässä kohtaa myös mielenosoitukset paisuivat aivan hulluiksi ja ihmiset oli ihan kunnon lykkausmielialalla. Tässä on esimerkiksi kuva, jossa mielenosoittajat polttavat Rushdielta näyttävän nuken. Tämän lisäksi esimerkiksi kirjakaupoissa räjäytettiin pommeja. Tässä kohtaa alkaakin sitten nämä ihan järkyttävät veriteot. Saatanallisten säkeiden italiankielistä kääntäjää Ettore Caprioloa puukotetaan ja Norjan kustantajaa William Nygaardia
ammutaan. Turkinkielinen kääntäjä Aziz Nesin yrittää tappaa hotellipalossa. Kaikki nämä kolme henkilöä jäi onneksi henkiin, mutta toi hotellin tuhopoltto tappoi sitten aivan ulkopuolisia 37 henkilöä. Niinkin viime aikoina, kun 2022 itse kirjailija Rushdieta puukotettiin puhujatilaisuudessa 4 kertaa. Hänkin onneksi selviytyi hyökkäyksestä, mutta menetti toisen silmänsä ja kyvyn käyttää toista kättään. Näiden lisäksi useisiin muihinkin ihmisiin yritettiin kohdistaa väkivaltaa. Valitettavasti kaikki murhayritykset eivät kuitenkaan jääneet vaan yrityksiksi. Vuonna 1991 siivoaja löysi Hitoshi Igarashin kirjan japaninkielisen kääntäjän kuolleena. Igarashi löydettiin työpaikaltaan Tsukuban yliopistolta puukotettuna. Hän oli islamilaisen kulttuurin professori ja kirjoittanut monia kirjoja aiheesta. Igarashi jäivät kaipaamaan hänen vaimonsa ja 2 lastaan. Miehen murhaajaa ei koskaan saatu kiinni, mutta asiaa spekuloitiin Japanissa tosi paljon. Kaikkein vahvin teoria on, että bangladeshilaista opiskelijaa oli epäilty surmatyöstä, mutta poliisit eivät tehneet asialle mitään, koska saivat ylemmältä tasolta tosi kovaa painostusta, koska siellä pelättiin murhan selvittämisen vaikutuksia Japanin suhteessa muslimimaihin. Ja kaiken lisäksi poliisit vielä ilmoittivat, ettei ole mitään todisteita siitä, että Igarashin murha liittyi saatanallisiin säkeisiin, vaikka mies oli tässä kohtaa saanut jo useita tappouhkauksia kirjan kääntämisen takia. Asia ei ole missään nimessä vielä tänäänkään painunut unohduksiin, kuten vuoden 22 murhasta näkyy, ja Rushdien murhasta on tällä hetkellä tarjolla jopa 3,5 miljoonan dollarin arvoinen palkkio, jonka voi lunastaa myös ei-muslimi. Luulen, että toi rahasumma alkaa houkuttaa jo aika montaa henkilöä, mutta toivon, että Rushdiella on myös aika hyvät turvatoimet tässä kohtaa. Mitä mieltä sä oot? Liittykö Igarashin murha saatanallisiin säkeisiin, vai olisiko tää ollut ihan vaan sattumaa ja murhaaja olisi halunnut tappaa hänet jostain muusta syystä? Uskotko, että Rushdie vielä murhataan ton palkkion perässä? Kommentoi alle sun mielipide ja mitä mieltä sä oot tästä koko keissistä. Hei, ihan mahtavaa, että oot pysynyt mun kanssa loppuun asti. Laita mun tili seurantaan tulevia videoita varten. Moikka!